Tervetuloa tutustumaan tähän ihanaan yksikerroksiseen omakotitalon Keravan Kytömaalla. Täällä yhdistyy moderni asuminen, toimivat tilat ja viihtyisä tunnelma. Päämakuuhuoneessa on mukavasti tilaa ja käytännöllinen vaatehuone. Kylpyhuoneessa on panostettu rentoutumiseen. Tunnelmallinen sauna, amme ja 2 sadesuihkua tuovat arkeen ripauksen spa-tunnelmaa. Keittiö on varusteltu kaikilla herkuilla. Aamiaiskaappi, saareke, kvartsitasot ja jääpalakoneellinen jääkaappipakasti tekevät kokkaamisesta arjen nautinnan. Avarasta olohuoneesta pääsee terassille ison lasiliukuoven kautta. Suojaisa piha kutsuu nauttimaan aamukahvista, lastenleikeistä ja kesäiltojen grillailuista ystävien kanssa. Jos etsit modernia, toimivaa ja viihtyisää kotia rauhalliselta paikalta, tässä voisi olla etsimäsi.